Hei, ootko miettinyt, mitä eroa on työttömyyskassan ja ammattiliiton jäsenyydellä? Mäpäs kerron sulle. Työttömyyskassa turvaa sun talouden. Sun tilille kilahtaa ansiosidonnaista päivärahaa, jos jäät työttömäksi. Mutta pelkkä työttömyyskassan jäsenyys ei anna apua esimerkiksi tällaisiin työelämän ongelmiin. Työsyrjintä irtisanominen, palkanmaksun ongelmat, puuttuvat vuorolisät. Ammattiliiton jäsenyys on paras työelämän vakuutus. Tukenasi on työelämän asiantuntijoita ja piinkovat juristit. Älä jää yksin työelämän haaste.